FC Jatsi 2015 rosterista hyökkääjä nimikkeellä myöskin ensi kaudella kentällä painava Sampetteri Mäkelä. Tervetuloa pelaajakorttihaastatteluun. Ja lähdetään ihan ensimmäisenä liikkeelle sillä, että mitä kautta on Samu Mäiske löytänyt itsensä tuonne jalkapallokentille aikoinaan? No kyllä se varmaan vanhemmat on aikanaan vienyt potkimaan palloa ja se oli kuitenkin tykännyt liikkua ja se oli edullinen harrastus, niin sitä kautta se varmaan sitten. Jos lähdetään tuosta jalkapallotaustasta ihan suoraan sitten nykyhetkeen ja mietitään miestä vuosimaalle 2015, niin mitkä sanoisit, että on erityisesti sun vahvuudet ensi kaudella? No kyllä se varmaan erikoistilanteet ja 1-1 tilanteet on, mitä niitä pyritään. Nähdäänkö siis Porin stadionilla muutamat hassutteluputket esimerkiksi ensi kaudella tai jotain muita hyviä haastoja Samu-Petteri Mäkelältä? Kyllä, pari tunnelin näköjään. Oikein meininki. Jos haluaisit itsestäsi jotain kehittää tällä hetkellä, niin mikä se asia olisi? No se on varmaan vuosi ollut jo toi pääpeli. Se ei oikein mun juttu. Mikä on henkilö tai ihminen tai persona tai asia, mikä sulla on eniten tällä hetkellä, vaikka tätä nykyistä uraa, kun miettii just nyt vuonna 2015, niin mikä on tähän pisteeseen tuo, mikä on sellainen innoittaja ollut ihmisenä? No mä mietin valmentaja, niin kyllä varmaan Lundeli Pertti olisi semmoinen ollut ketään, mutta periaatteessa saanut puhkeamaan kukkaa, että jos näin voi sanoa. Hän on ollut sellainen periaatteessa ensimmäinen kunnon ja oikea valmentaja mulle. No entäs sitten esikuva? Löytyykö tällä hetkellä esimerkiksi eurokentiltä joku semmoinen hyökkääjä, ketä katsotaan silmä kovana ja vähän blogioidaan ehkä muutama kikkakin sieltä aina sitten seuraava matsi? No tänä päivän huikeita pelaajia, mutta kyllä mun Romario on mulla ollut aina ylitse muiden. Meillä kaikilla varmasti on jonkunnäköiset pelipäivän maneerit, oli sitten siellä yleisön puolella katsomossa tai sitten puolestaan siellä kentällä, niin jos nyt mietitään Samu-Petteri Mäkelän pelipäivän rutiineja, niin mitkä ne ovat? No, ei se oikeastaan muuta kuin vasen kenkä ensi alkaa. Onko vasen kenkä ensi alkaa? Vasen kenkä ensi alkaa. Minkä takia on vasen kenkä ensi alkaa? En mä tiedä, se on varmaan ihan syttynyt ihan tosta noin vaan, et en mä ois miettinyt ja sit mä oon tajunnutkin, että aivan näin mä teinkään. Onko ikinä muuten käynyt niin, että on pistänyt oikea kenkä ensi alkaa? Varmaan joskus on käynyt, eihän silloin kauan on mennyt. Millaiset tavoitteet sulla on itselläsi tällä kaudella? Ehjä kausia 10 plus maalia. No hyökkääjältä aika lyhyt ja ytimikäs vastaus, mikä varmasti pitää paikkaansa. Pidetään tämä lyhyenä. Kahden alkuun, siihen on reilu kuukausi, eli sekin aika on melkoisen lyhyt tässä tällä hetkellä. Mitkä fiilikset on näin esimerkiksi hetken ennen kautta miehelle itselle? Odottavat fiilikset ja kyllä sitä hienoa Nurmellekin olisi päästä. Ja kyllä tuossa hyvä meininki ja sähinä on tuolla kopissa. Kyllä sitä odottaa, että toukokuun alku tulee. Tässä ollaan puhuttu muun muassa siitä, että ensi kauden joukkoa se on nuori, sähäkkä, nopea ja varmasti melko aggressiivinenkin porukka, mikä sinne ykkösen kentille on lähdössä. Mitä sä arvostat tällä hetkellä eniten omassa joukkueessa tai joukkuekavereissa? No se on just toi ryhmähenki, että kun ollaan paljon yhdessä, niin kun yksi vapaa päivä tässäkin on viikossa, niin kyllähän se täytyy niin sanotusti risti lentää tuolla kopissa. Ja se lentää kyllä, että se on ihan mukavaa. Ja se on semmoinen yhtenäinen porukka, niin sitä mä eniten arvostan. Otte tämä homma nyt menisi ihan liian vakavaksi, niin me ollaan tässä tietenkin pelaajakortti kautta tässä slämmärin hengessä ollaan myöskin kysytty pelaajien mottoa. Mikä on Samu-Petteri Mäkelän motto? Ai, nyt heitit paha kyllä. No sanotaan tällainen, että tefloni rapisee aina pois. Ja tässä ollaan myös otettu aina sitten joltain joukkokaverilta yksi kysymys, johon sun pitäisi päästä vastaamaan. Ja Lauri Pirhonen on pistänyt sulle kysymykseen, johon sun pitäisi seuraavaksi vastata. Ja kysymys on aina tämmöinen totta vai tarua -tyyppinen juttu. Eli totta vai tarua, oletko sinä, Samu-Petteri Mäkelä, väittänyt syöväsi 20 Arnoldsin donitsia puolen tuntia? Pitää täysin paikkansa. Ja uskot edelleen siihen, että tämä suoritus onnistuu? Edelleen kättelen.
Loistavaa. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Ja onnea kautta. Kiitos.